edetä hyvin nopeasti myös Vesan kanssa, kun pallottelimme, niin löysimme sen, että mikä modernissa maailmassa olisi se ultimaattinen katastrofi ilman, että elokuvasta kuitenkaan tulee liian synkkä. Ja hieno tiimi odottaa huomenna. Meillä on... Sitten mentiin saunaan. Juotiin yhdet kaljat. Joo, näyttelijät tulee kohta. Kameraryhmä on tänään Angelillä testannut kaluston ja muut. Kaikki on tosi kivasti. Meillä on tosi hyvä fiilis olla tässä tällä hetkellä. Joo, kiva kun kuvaatte meitä. Vähän kylmää nyt, mutta ei mitään lämmin saunaa odottaa. Kevyen ja sitten tähän tämmönen tomaatti päälle. Tää on niinku vihannessalaatti samassa. Tuossa on kaikki hyvät jutut yhdessä. No niin, tää. Ja nyt jaksaa. Mitä ihan sikapirtee meni? No Vesa vähän haukutus tää. Ei oo. Ja minä menin lopussa. Eli saa palasit. Näkyykö nämä silmäpussit sinne asti, mutta Ei ole nukkunut silmäystäkään. Ja kattokaa missä kondiksa, näkeekö sen virkeänä? Se on teräsmies. Eikä tää ole edes vielä ohi tää kaikki, mutta kiva on ollut, täytyy sanoa. Meillä on tuolla jos para-aikaa viimeisiä ääniä tsekkailla, leikkaa tekee vielä vähän renderointeja ja grafiikkoja ja muuta sinne, mutta hyvältä valmiiksi näyttää. Tulee. Se on tärkeää, että me tiedetään kaikki, että se tulee valmiiksi. Siitä tulee tosi nätti ja mahtava fiilis ilmeisesti. Kaikki joukkueet aika kovassa buukeessa tuolla. Kannattaa, tosta 7:30 tulee sitten tuonne Unettoman YouTube-kanavalle meidän leffaa, käykää tsiikaamassa. Sieltä voi tsiikata, mihin se Shivan tarina sitten johti lopulta. Joo. Outo leffa. Nättiä kamaa, niin kuin teki ensäkin. Outoja, mutta äärimmäisen taitavia. Mä oon niin onnellinen, että saan olemaan. Samoin kuin Heri, olet rakas.